Mennään 3. Oikein nopea 7. Nyppy 100. Pikku nyppy oikein K. 5. Vasen K alussa yli. 130. Oikein K yli 2. Vasen M. Ja oikein helppo. 8. Vasen eri. 400. Lyhyt vasen eri 6. Odota 7. Oikein nopea. 5. Vasen helppo. 2. Lyhyt oikein helppo. Ja vasen M. 3. Lyhyt oikein 100. Lyhyt oikein eri. 6. Vasen eri. 2. Oikein K. Loiva alku. 120. Vasen helppo. 100. Oikein K yli aukee. 140. Vasen K. 3. Oikein eri yli. 131. Nyppy vasen laita 2. Lyhyt oikein. Ja lyhyt vasen 4. Lyhyt oikein M pidä 2. Vasen K. 7. Oikein K loiva alku. 3 pitkä vasen helppo. 140. Vasen M. 3. Oikein K alussa yli. 5. Pirun pitkä vasen K. 4. Lyhyt oikein M. 100. Pikku nyppy ja lyhyt vasen. Ja lyhyt oikein eri. 6. Vasen helppo yli. 6. Rytky. 100. Oikein nopea. Tässä oli rytky. Oikein nopea. 2. Lyhyt vasen. Jatkuu 5. Vasen M. 100. Lyhyt oikein 120. Nyppy. 8. Oikein M yli. 7. Lyhyt vasen eri sumppu 9. Vasen helppo. 100. Oikein nopea. 6. Rytky pirun pitkä vasen eri. 2 lyhyt oikein M. 8. Eli lyhyt oikein M8, jarru vasen nopea 3. Oikein helppo. Ja lyhyt vasen eri 120. Vasen eri 3. Oikein M2. Lyhyt vasen nopea. 100. Pikku nyppy. Lyhyt vasen helppo. 4. Oikein M150. Eli oikein M150. Jarru vasen nopea isolle. 4. Oikein eri. 8. Oikein helppo. 200. Lyhyt vasen helppo yli 130.
oikee K. Ja lyhyt vasen helppo jatkuu 4. Vasen K alussa yli. 3. Nyppy 2. Ja vasen K alussa yli. Nyppy 2. Oikee M 150. Lyhyt oikee M. Pomppu lopussa 100. Nyppy 120. Vasen K2. Pitkä oikee eri. Yli 2 lopussa 100. Lyhyt oikee eri. 5. Nyppy 200. Vasen nopee 170. Lyhyt oikee 200. Pikkunyppy 170. Jarru vasen hidas 191. Lyhyt oikee 7. Lyhyt vasen ja lyhyt oikee eri 2. Lyhyt vasen M yli 170. Oikee M 100. Vasen helppo kirraa pitkä M 100. Pirun pitkä oikee nopea. Aukee 4. Vasen K lyhyt 7. Lyhyt oikee 5. Nyppy 6 lyhyt oikee eri 230. Pikkunyppy oikee M 240. Lyhyt oikee 4. Pikkunyppy 170. Vasen M jatkuu. Lyhyt vasen eri 7. Oikee eri kirraa nopeeksi 170. Pirun pitkä vasen M. Lopussa yli 140. Maali.